Paperimiehet kirjoittavat Päivi Ketolainen ja sitten tuttu mies monelle näistä paperiliitto-hommista, ex-puheenjohtaja Jouko Ahonen. Mutta lähdetäänpä liikkeelle sillä, että me olemme nyt parhaillaan Aleksis Kivi lavalla. Kaikki tietävät varmaan tämän paperikivi sakset tempun tai kilpailun, ja Päivin kanssa nyt testataan, että voittaako kivi paperin vai miten tässä nyt käy, ja kokeillaan, lasketaan kolmeen. 1, 2, 3. Sieltä löytyy Joukolta jo sakset, mutta Joukoa ei otettu nyt tähän kilpailuun mukaan. Kokeillaan uudestaan. 1, 2, 3. Ahaa, kivi voitti. Eli näette tässä edessä tämän paperimiehen kirja, joka on ihan uunituore. Se julkaisu tapahtuu näillä messuilla. Kustantaja on siis Pro Bono. Ja tämä on Päivin ensimmäinen romaani. Mutta sinä olet pitkään kirjoitellut. Olet kirjoitellut Jämsän seutuun, Keski-Suomen viikkoon, Kotimaa-lehteen ja myöskin Paperiliittolehteen sellaiset 6-7 vuotta. Ja tämä kirjoittaminen selkeästikin on sulle tuttua hommaa, mutta nyt romaanin muodossa. Ensimmäinen kysymys, mikä itselleni tuli, kun tuo kirjan sain, oli se, että miksi se on fiktiivinen tarina, kun sulla on näin paljon tätä pohjatietoa, faktaa olisi ollut käytettävissä. Niin, tervetuloa munkin puolesta. Sä kysyit, että minkä takia fiktio? No sen takia, että ajattelin, että siihen fiktiiviseen kirjaan on helppo sisällyttää monia ihmisiä, joita olen tavannut. Ja kun olen tehnyt sitä kovaa faktaa noin 20 vuotta, niin nyt tuli semmoinen olo, että olisi ihan kiva kokeilla ihan henkilökohtaisesti siipiä siitä, että miltä tuntuu ottaa mielikuvitusta myös peliin mukaan. Eli kun tuo kirja, romaani on ilmestynyt, niin tavallaan nuo kaikki tekemäsi paperiin liittyvät lehtijutut, niin varmaan olet sitä materiaalia kuitenkin hyödyntänyt. Totta kai. Tätä kirjaa ei olisi missään tapauksessa syntynyt, jos en minä olisi tehnyt vuosikausia työtä sillä tavalla, että olisin kierrellyt Suomen paperitehtaita ja kuulostellut niitä fiiliksiä, mitä sinne kuuluu. Ja tuossa olen joillekin jo sitä puhunutkin, että tämä nimenomaan kertoo tunteista ja tunnelmista. Tässä on turha kenenkään tekniikkaa ruveta täältä etsimään. Mulla on kyllä ollut yksi paperimies, joka on katsonut, että ne tekniikkapuoletkin suunnilleen menee oikein, mutta tunnelmia tässä on ja tunteita. Niitä halusin tuoda esille, missä tuolla liikutaan. Ja Joukolla on tähän kommentti. Niin, vaikka tämä kirja onkin fiktiivinen, mutta kun minä luin tämän kirjan, niin kyllä minulle tämä on aika pitkälti faktaa. Eli kyllä tässä on hyvin, hyvin läheisesti pystytty kuvaamaan niitä tuntemuksia, mitä tuollainen tilanne aiheuttaa. Niin kuin tässä kirjassa nyt kuvataan todellakin kokonaisen tehdasyhteisön sulkemista ja siihen liittyviä näitä inhimillisiä tragedioita, mitä väistämättä se on. Jouko, sinä toimit silloin Paperiliiton puheenjohtajana, kun Päivi alkoi tätä kirjaprojektia suunnittelemaan, olisiko se noin 5 vuotta sitten, ja sinä olit yksi niistä henkilöistä, joka näytti vahvasti vihreää valoa tälle kirjalle. No joo, Päivi, niin kuin tuossa tuli ilmikin, niin on todella Paperiliitto-lehteen paljon kirjoittanut, ja sitten Päivi otti yhteyttä ja kertoi, että hänellä on tämmöinen idea, jota hän haluaisi toteuttaa, ja totta kai aihe oli niin läheinen ja ajankohtainen, mielenkiintoinen, että ilman muuta me koemme mielenkiintoiseksi sen, että tällainen teos tulee julkistaa, ja sen takia Paperiliitto omalta osalta oli mukana tukemassa
Se tuki varmaan tuli paljolti just nimenomaan niiden ihmisten kertomana, jotka on Päiville kertonut niitä tuntemuksiaan ja niitä tapahtumia, mitä noissa tehtaissa on ollut. Se on aika vaatimatonta se taloudellinen tuki, mitä me pystyttiin antamaan, mutta toivon mukaan kuitenkin henkisellä puolella niin on pystytty auttamaan. Toki Päivi tästä työstä on 99% tehnyt. No mennäänpä itse tuohon kirjaan. Se on mielenkiintoinen, en muista oliko se 9 lukua vai suurin piirtein sitä luokkaa, mutta tosiaan ymmärsin sen fiktion tärkeyden silloin tässä valinnassa, kun olin lukenut sen kirjan etukäteen, siis ihmettelin, että miksi ei faktaa. Mutta jos lähdetään siitä, että mistä tuo kirja lähtee liikkeelle, niin se on aika dramaattinen maailma. Mitä siinä Päivi tapahtuu? Kirja lähtee liikkeelle onnettomuudesta, joka sitten ei ihan onnettomuus sinänsä olekaan, vaan siinä eräs henkilö menettää niin sanotusti hermonsa, kun ei kestä sitä painetta, mikä tulee tästä kokonaisen tehdaspaikkakunnan mahdollisesta kuolemasta. Ja niin se siitä sitten lähtee, mutta mä halusin tehdä tästä semmoisen, että ei luovuteta. Joukko. Niin, todellakin se alku on hyvin dramaattinen, mutta valitettavasti se ei ole fiktiota. Näitä tehtaitahan on tässä viimeisen vajaan 10 vuoden aikana Suomesta suljettu aika monta, valitettavan monta. Ja yleensä silloin, kun olin Paperiliiton puheenjohtajana, niin aika pikaisesti sen jälkeen, kun yhteistoimintamenettely käynnistettiin tehtaan sulkemisesta, niin vierailin näillä paikkakunnilla ja järjestettiin sellainen kokous, mihinkä sitten kaikkikin tehtaan työntekijät kutsuttiin. Kaikki ei tietysti paikalle tullut monille, se oli aika vaikea tilanne, mutta olen ollut sellaisessakin tilaisuudessa, että tilaisuus aloitettiin sillä tavalla, että vietettiin hiljainen hetki, kun edellisenä iltana eräs paperitoveri oli löytynyt autotallista roikkumassa narusta. Aika rajusti sanottu, mutta valitettavasti nämä tämmöiset tragediat on kuulunut näihin, tähän rakennemuutokseen, jolla työnantaja selittää nämä vaikeat ajat. Ja tuo kirjan paikkakunta on myös keksitty, mutta se voisi olla mikä tahansa näistä paperikaupungeista, ihan missä päin tahansa Suomea voisi melkein sanoa, eli Koivukoski. Jouko, kuinka totuudenmukaiselta tuo paikkakunta ja sen tapahtumat sinun silmissä näyttää? Kyllä se niiltäkin osin on semmoista faktan tuntuista. Siis kyllähän meillä edelleenkin, vaikka elinkeinorakenne näillä paikkakunnilla, missä paperiteollisuutta ja selluteollisuutta on, niin elinkeinorakenne on laajentunut, mutta kyllä hyvin pitkälti nämä paikkakunnat kuitenkin koskipäätteiset enimmäkseen, niin ne pyörii sen yhden ison työnantajan ympärillä. Ja sillä tavalla, niin kyllä todella niin kuin sanoit, niin se periaatteessa käy melkein kaikkiinkin niihin paikkakuntiin, missä kokonainen tehdasmiljö on suljettu. Jopa niihinkin paikkakuntiin, missä sitten on joitain koneen linjoja suljettu. Niitäkin valitettavan paljon on tapahtunut. Ja Päivi, sinä asustelet tuolla Jämsässä ja näiden tehtaiden varjossa. Sieltä on varmaan ollut helppo ammentaa juttua. Kyllä sieltä löytyy tarinoita. Meillä oli tämmöiset pienet lämpimäiset toissa iltana Jämsässä jo, ja sinne kutsuin paikallista paperiväkeä. Ja kyllä siellä taas uutta juttua tuli entisistä niin sanotuista hyvistä ajoista, ja ajattelinkin, että siinä olisi paperipaikkakuntien eläköityneille herrasmiehille hyvää puhdehommaa, että keräisivät niitä kaskuja ja tarinoita talteen, mitä siellä on tapahtunut. Että tähän kirjaan sain pienen rippusen niitä riputeltua, mitä olen tuolla kuullut pitkin Suomen paperitehtaita. Ja kun tässä katselen yleisön suuntaan, kirjamessujen vieraiden suuntaan, kirjaharrastajien suuntaan, niin tuossa etupenkissä istuu jotakin tutun näköinen kaveri, taitaa tulla tuolta Lapista. Jos oikein näin sinne asti, niin eikö se ole Mauri Mulkero? Joo vai! No, sä oot semmoinen kaveri, että sä oot ollut aiemmin
tällainen sellumies, mutta jättänyt ne hommat ja nyt on semmoinen tilanne, että sä oot tällä hetkellä kaikkien alojen asiantuntija ja konsultti, niin tulepas tänne istumaan meidän kanssa. Niin... No mikä ette? Kiitos vain kutsusta! Tuossa Jouko taisi viitatakin jo rakennemuutokseen, niin miltä se Lapin miehenä tuo Lapin tilanne ja rakennemuutos, koskettaako se teitä? No kyllä se rakennemuutos näkyy meilläkin, että ennen kuin myyttiin tuota Poronsärvi-uutetta, niin eihän se mene enää kaupaksi, kun on nämä Viagrat tullut. Niin se koskee meitäkin. No sä oot tullut nähtävästi yöjunalla tänne Jyväskylään. No tulin yöjunalla, joo. Mutta mulla oli hyvää seuraa siellä. No. Arvaappa kuka oli kaveri. Siellä oli tämä Steven Elloppi oli kuule mulla siinä juttukaveri. Ihan totta. Oli. Ja minä voin sanoa jo sullekin Jouko ja kaikille muillekin, että menkää hitossa ja ostakaa heti Nokia-osakkeet. Elloppi sanoi mulle semmoisen tiio, että nyt Nokia-osake nousee ainakin 500%. Ihan oikeesti. Nimittäin niin Nokia on aloittanut kuule yhteistyöprojektin Kemijärven Marttojen kanssa. Joo, joo. Aikoo kehittää yhdessä langattoman villapaino. Tulee keväällä myyntiin ja te Elloppi kysyy sitten multa, että mitä mie ajattelen näistä maahanmuuttajista, että viekö ne suomalaisten työpaikat, niin minä iskin sille silmään ja sanoin, että no kanadalaiset ainakin vie. Niin. No mites tuota niin, sä olit aikoinaan sellumies ja nykyisin on yksi titteleistäsi on sellumiehen velipoika, eli velipoika jatko siellä, mutta sä jostain syystä lopetit ne hommat. Miksi? No mie, kyllä se oli minusta sitä pimmeitä hommaa, mitä nyt tänä päivänä hautalakin teettää. Minusta ei ollut luonnonlapsena niihin hommia. Pomon kanssa tuli riitaa siinä. Kun se rupesi pitämään mulle terveyskasvatusta. Ja sanoi mulle, että tiedätkö Mauri, että yksi tupakki lyhentää elämää 10 minuuttia. Mie sanoi, että kyllä mie vain sen tiiin. Sitten se sanoi, että tiedätkö, että yksi viskiryyppykin lyhentää elämää 1,5 tuntia. Silloin minua Jouko rupesi ottaa päähän, niin mie sanoi, että tiedät siihen pomo perhana, että yksi työpäiväkin lyhentää elämää 8 tuntia. Silloin mie läksin kiitämään. Ei semmoisessa ihminen voi olla. Näinhän se menee. Jatketaanpa ja tehdään tuotani Mauri kanssa semmoinen sopimus, että kun sä kuuntelet Päiviä ja Joukoa, niin sä voit tarttua ja tehdä tämmöisiä haastavia kysymyksiä. Sähän tunnet tämän alan ja kaikki muutkin alat aika hyvin. Joo, vai mie tunnin, mutta mie otan kahvi, kun täällä etelässä maksaa niin helvetisti kahvi. Meillä saa paketin sillä, kun täällä yhden kuppiin. Ihan oikeesti. Poikakin opiskelee täällä etelässä, niin se helekkari aina pyytää lähettää ruokarahaa. Niin mie kysyy, että mitä sinä poika täällä oikein syöt, kun aina tarvit rahaa. Se sanoo, että en minä iskä syö kuin kotiruokaa. Lohta, poroa ja riekkoa. No jatkakaa. No niin, Päivi, avaapa pikkusen tätä paperimiehet kirjaa. Tässä on sikäli mielenkiintoinen asetelma, että tässä on kaksi lapsuuden ystävää, jotka ajautuu vähän eri poluille. Joo, tämä lähtee liikkeelle pieneltä kylältä jostakin Itä-Suomesta. Ja siellä on naapurin pojat, jotka miettii, että jäädäkö viljelemään niitä kivisiä peltoja vai lähteekö sitten maailmalle. Ja kyllä se maailma sitten viene mennessään ja molemmat pojat päätyy sinne paperitehtaaseen ja toinen poika osaa vähän ehkä käyttää tilanteita paremmin hyväkseen ja siihen aikaan oli vielä näitä patruuna-ajan jäänteitä ja siellä pomo rupesi sanomaan, että kuule, että sun kannattaisi lähteä noita opintoja vähän jatkamaan, että sussa olisi semmoista pomo-ainesta ja niinhän tämä kaveri lähtee ja se toinen poika vähän tulee sille lapsuuden kaverille kateelliseksikin ja hän sitten lähtee etenemään toista uraa. Hän
täntää paperia, mutta lähtee sitten ammattiyhdistykseen aika voimallisesti mukaan. Ja aika kuluu ja pojat rakentelevat omia uriaan, mutta sitten ne jossakin vaiheessa tapaavat toisensa tämmöisen pöydän kahta puolta ja kyseessä on YT-neuvottelut. Ja siitä se tilanne lähtee sitten kärjistymään ja siinä pistetään oma elämäkin välillä peliin, että minkä eteen tässä maailmassa kannattaa vaivaa nähdä. Tämmöinen se suurin piirtein se juoni on. Eli Kalevi Heiskanen, tehtaanjohtaja, ja sitten Taisto Holopainen, pääluottamusmies. Ja sitten tämä romaani kuljettaa meitä lukijoita niin paperiteollisuuden vaiheisiin 70-luvulta eteenpäin aina tähän päivään asti. Jouko, sinä varmaan tiedät meistä parhaiten nämä vaiheet, niin mitä sieltä erityisesti nostaisit esiin viime vuosikymmeninä? No ensinnäkin tässä teoksessa on erittäin tuttua tuo, että maaseudulta lähdetään työn perässä. Mä itsekin olen lähtenyt Keski-Suomesta kylläkin noin 100 kilometrin päästä Kannonkoskelta ja tullut tuon Kankaan paperitehtaalle sitten töihin ja siellä todellakin nähnyt 70-luvulta aina näihin päiviin asti. Toki sitten viimeiset 15 vuotta mä olen ollut tuolla Helsingissä ja 8 vuotta siitä ajasta paperiliiton puheenjohtajana, niin kun on seurannut tuota muutosta, mikä on tapahtunut, niin aika vakiintunutta se meno oli. Toki väkeä vähennettiin, toimintaa kehitettiin, automaatio korvasi ihmistä 70-luvun loppupuolelta ja 80-luvun vielä 90-luvullakin, mutta sitten tuossa vuosituhannen vaihteessa, silloin tämä globalisaatio, joka joillekin on kirosana, niin globalisaatio, kansainvälistyminen oli laajentunut sillä tavalla, että ei suinkaan, että ulkolaiset firmat olisi ostanut näitä suomalaisfirmoja, vaan päinvastoin suomalaisfirmat innostui ostamaan ulkomaalaisia firmoja. Ja siinähän, en nyt mene yksityiskohtiin, mutta siinähän kyllä haukattiin niin sanotusti kakkaa, että sinne tuhlattiin suunnattomat pääomat ja sitten iski se rakennemuutos, joka ei kaikilta osin aina ollut rakennemuutoskaan, sillä verukkeella sitten maksettiin niitä velkoja, mitä niistä epäonnistuneista investoinneista yrityshankinnoista ulkomaille oli sitten syydetty sitä rahaa. Ja sen seurauksena jouduttiin sitten tähän saneerauskierteeseen. Minulle jotkut yritysjohtajat sanoikin, että yrityksen strategia on vähentää väkeä ja vähentää tuotantoa. Mä ymmärrän tietyllä tavalla, se voi olla strategia just tuommoisessa rakennemuutostilanteessa, mutta sanoin kyllä eräällekin yritysjohtajalle, että minun mielestä se ei kyllä noin pitkää koulutusta, tuommoinen strategia kaipaisi. Kyllähän tuommoisen päätöksen, kun tehtaan lakkauttamisen, pystyy paljon vähemmälläkin koulutuksella tekemään. Se, että varmaankin näin on, haasteet oli kovat, kilpailu kiristyi, tuotantomäärät lisääntyi sillä tavalla, että kysyntä ei pysynyt mukana. Tietyissä laaduissa oli ongelmia, mutta niin kuin tässä kirjassa on erittäin onnellinen loppu siinä suhteessa, että nimenomaan suomalaisten olisi pitänyt huomata jo 90-luvulla lähteä tähän tuotekehitykseen ja muuttamaan tuotantosuuntaa sillä tavalla, että ei olisi keskitytty niihin tuotteisiin, joissa nimenomaan tämä kysyntä väheni. Valitettavasti suomalaisfirmat meni kuin köyhän talon porsaat vähän niin kuin saman tuotteen perässä ja ennen kaikkea tämä sanomalehti ja aikakauslehtipaperipuoli oli sellainen, että siihen investointiin päällystettyyn paperi ja tämän tyyppisiin. Ja sitten housutkin tuossa yllätettiin, ei tiedetty oikein mitä tehdään. Sitten ruvettiin jälkijunassa tuotekehitystä tekemään, jota tehdään tänä päivänäkin. Otetaan huomioon, meillä on erittäin suuret metsävarannot, uusiutuva luonnonvara, niin kyllä minä voimakkaasti uskon siihen, niin kuin tässä kirjan lopussakin se on, että kun me nyt kehitämme uusia tuotteita, ne jonain päivänä tulevat korvaamaan näitä vanhoja tuotteita osittain ja vuoren varmasti Suomi tulee jatkossakin elämään metsästä. Ei tämä teollisuusala suinkaan kuollut ole ja loppunut Suomesta. Tämä on aallonpohjassa käynyt. Valitettavasti tällä hetkelläkin vielä ollaan, jos ei nyt aallon pohjassa, mutta aika syvällä uidaan kuitenkin. Ongelmana tässä on, että
meillä suuret ikäluokat eläköityy, on laitettu väkisin väkeä pihalle tehtailta, tietotaitoa on kadonnut todella paljon siellä suoritusportaasta, suunnitteluportaasta ja niin päin pois. Ja mitenkä me saadaan nuoret uudet sitten nyt kiinnostumaan tästä alasta, koska tämä alan imaako, sehän on suorastaan romahtanut. Paperitehtaaseen oli pitkät jonot 80-luvulla, kuka sinne pääsi. Tänä päivänä tilanne on sellainen, että koulutuspaikkoihinkaan ei ole edes hakijoita. Valitettavasti, vaikka on keskeisin toimiala Suomelle. Mites Mauri, tuleeko sulla mieleen jotain kriittistä kysymystä, mitä olet nyt kuunnellut? No ei nyt varsinaisesti, mutta onko täällä poliitikkoja ketään joukossa? Ja pikkusen poliitikolle sanoisin, että onko se oikea laita, että suomalaisista 95% ei kuulu puolueisiin. Ja kuitenkin kaikki kuntien ja valtion virat täytetään puolueessa olevista virkamiehistä. Kuinka monesta tämä on oikein? Käsi pystyy. Ei kenestä. Eipä näyt. Tämä oli nimittäin Lapin Kansassa eilen. Päätoimittaja kirjoitti ja kyllähän se semmoinen puute on. Mauri, kun sä oot nyt täällä kirjamessuilla, niin mitä sä oot täällä, tai mikä on pistänyt silmään ja onko tullut selailtua muita mielenkiintoisia kirjoja kuin tää paperimiehet? No minä olen lukenut tasan yhden kirjan elämässä. Ja se oli Tuntematon sotilas. Mutta sitähän ei huomaa. Joo ei. Ja, mutta sen minä sanon, että tämä nykynuoriso, jos se joutuisi nyt samaan tilanteeseen, mikä Tuntemattomassa sotilassa oli, niin kuvittelepa, niin siellä on rokka ja suentassu. Niin mitä ne olisi tänään se kohtaus? Siellä olisi rokalla ja suentassulla helvetinmoinen kasa sipsiä ja Coca-Colaa ja hipasunäyttötietsikat siinä mukana. Ja rokka sanoisi, että ai hitto, kun tuo pulle ja linnun nokka tulee tuohon ritsan kohdalle, silloin sinulle tuli noutaja. Mutta sen vielä kirjamessuista sanon, että tämä on vähän niin kuin tietokilpailun kysymys, että tiedättekö, kuka oli ensimmäinen suomalainen kirjailija, joka poltti näppinsä keittiössä? Se oli Aaro Hellakoski. Palataanpa tähän paperimiehet kirjaan. Ja tässä jo monen otteeseen on tullut se esille, että kirja päättyy aika tulevaisuuden optimistisiin tunnelmiin ja miehet pistävät siinä loppusuoralla hässäkäksi ja itse asiassa tämä Taisto ja Kalevi, nuoruuden ja lapsuuden ystävät, joiden tiet erkanevat, löytävät toisensa takaisin ja alkavat tekemään hommia sitten yhdessä. Aikaisemmassa vaiheessahan Koivukoski-tehdas lakkautettiin ja nyt he keksivät jotain uutta tilalle. Kuinka realistinen tämä kuva löytää uutta käyttöä paperitehtaalle tai uusia sovelluksia, Päivi ja Jouko, mitä ajattelette? Sanotaan nyt sen verran, että Päivi kertoi minulle etukäteen, että täältä Jyväskylästä löytyy aika merkillinen toiminnassa oleva paperikone. Kerropa vähän tästä pohjustukseksi. Kerran sain tosiaan kutsun ja pääsin tuohon Keljonlahden rannalle semmoiseen pieneen paperitehtaaseen ja olin ihan hämmästynyt, että täällä semmoinen on. Ja siellä minulle kerrottiin, mitä kaikkea sillä voi tehdä ja se on tosiaan VTT:n tutkimuskeskus, missä tehdään myös paperia. Siis kyllähän Suomessa paljon nimenomaan metsäteollisuuteen liittyen tutkimustyötä ja tuotekehitystyötä tehdään. Ja niin kuin tuossa jossain vaiheessa sanoin, se on vaan aika pitkä prosessi saattaa nämä tuotteet sitten kaupalliseen laajuuteen. Mutta siinä on sellainen ongelma, että nyt kun nämä suomalaiset suurvirmat, metsäteollisuudessa toimivat suurvirmat on omistuspohjaltaan ulkomaalaisia, niin näyttää vähän suuntaus olevan
ei voi yleistää kuitenkaan, mutta jossain määrin suunta on sellainen, että täällä tehdään se tuotekehitys, se tuote tehdään, suunnitellaan täällä, mutta sitten kun sitä pitäisi laajassa mittakaavassa tuottaa ja tehdä, niin sitten se työ siirretäänkin muualle. Siitä on hyvä esimerkki, tuossa ihan muutaman kilometrin päässä oli tämmöinen älytarrakehitystehdas ja siitä vietiin sitten se suuret määrät tuotettavaksi Kiinaan ja tuonne USAhan. No, mitä tuossa kysymykseen itse asiassa tulee, että mitenkä realistista on muuttaa noita paperitehtaita, esimerkiksi tekemään erilaisia tuotteita, kun tai jos rakennemuutos on sellainen, että se silloinen tuote, mikä on aiheuttanut sen pysäyttämisen, ei meekään kaupaksi, niin kyllä se täysin mahdollista on, mutta tietysti se on pitkä tie. Välttämättä se ei aina ole pitkä tie, se tuotekehitys. Voin tässä nyt paljastaa senkin, että on niin sanottu rikos vanhentunut, että meillä oli paljon tuolla taustalla operointia näiden lakkautettavien ja lakkautettujen tehtaiden osalta. Muun muassa Summan tehtaan osalta jatkaja olisi löytynyt. Rahoitusta myöten kaikki olisi ollut selvää. Mutta valitettavasti yhtiö Stora Enso, josta muuten mutta suurin yksittäinen omistaja on Suomen valtio, niin siellä omistajaohjauksesta vastaava silloinen ministeri totesi, että ei missään tapauksessa he eivät puutu. Se on operatiivisen johdon asia. Operatiivinen johto sanoi, että ei, tehdas laitetaan kiinni. Tämä hämmästyttää sillä tavalla, että tämä kyseinen toimija tai nämä toimijat, jotka olisivat halunneet jatkaa sitä tuotantoa, olisivat olleet valmiita muuttamaan tuotantosuunnan sellaiseksi tuotteeksi, että he eivät olisi missään tapauksessa kilpailleet edes tämän Stora Enson kanssa samoista laaduista, eivätkä edes samoilla markkina-alueilla. Niin mieluummin laitettiin sellainen tehdas, jossa samaan aikaisesti oli uudistusinvestoinnit menossa, noin 60 miljoonaa euro investoinnit menossa. Se laitettiin kiinni se tehdas ja haaskattiin nekin miljoonat. Ei haluttu myydä sitä tehdasta. Mä en oikein ymmärrä, että mihinkä logiikkaa tämä tällainen perustuu. Ei ainakaan minun ymmärryksen mukaiseen terveeseen yrityspolitiikkaan. Yksi Päivin, Ketolaisen Päivin keskeistä kysymyksistä on, minkä hän mulle kertoi tätä kirjaa kirjoittaessaan, että on se, että onko meillä varaa laskea metsään liittyvä tietotaito ja tuntemus pois. Miten se on? Ei ole. Samaa mieltä. Ja niin kuin tuossa äsken sanoin, että se tietotaito, niin sitä on nyt jo haaskattu liian paljon. Se, että sitä olisi pitänyt suojella ja nimenomaan katsoa pidemmällä aikavälillä. Nythän myös metsäteollisuuteen ja raskaaseen muuhunkin teollisuuteen on tullut tämä kvartaaliajattelu, joka on hyvin tyypillistä tällä IT-sektorilla ollut. Mä olen aina sanonut sen, että metsäteollisuuden kvartaali on neljännes vuosisataa. Eikä suinkaan neljännes vuosi. Tätä pitää aina katsoa pidemmällä tähtäimellä. Oli sitten sijoittaja tai oli sitten omistaja muutoin tai sitten oli työntekijänä siellä tai oli sitten hallituksessa suunnittelemassa yhtiön strategiaa. Aina pitäisi katsoa huomattavasti pidemmällä aikavälillä. Valitettavasti näitä aika hätäisesti näitä päätöksiä on tehty ja väitän näin, että jos nämä yritysjohtajat, jotka on ollut pääpäsmärinä näitä tehtäitä sulkemassa, nyt tänä päivänä rehellisesti kertoisivat, että onko tullut tehtyä virheitäkin, kun näitä tehtaita on suljettu, niin vuoden varmasti he sanoisivat, että virheitä on tehty. Tässä kun nyt on Kemijärven entinen sellunkeittäjä paikalla, niin muun muassa Kemijärven vanhaksi haukuttu sellukone tällä hetkellä tekee Kanadassa liukosellua erittäin tuottavasti. Ja meillä niin Paperiliitolla kuin paikallisella ammattiosastolla oli esityksenä jo siinä vaiheessa, kun sellutehdasta oltiin ajamassa alas, että nimenomaan tuotantosuunta muutettaisiin siihen liukoselluun. Se on tulevaisuuden tuote. Kanadalaiset tämän huomasivat, mutta valitettavasti sitä ei omistajana Suomen valtio huomannut eikä Stora Enso yrityksenä. Tällä hetkellä puuta kuljetetaan Kemijärven entisen sellutehtaan ohitse jopa Ruotsin puolelle. Sitä tehtaan sulkemistahan perusteltiin sillä, että ei raaka
raaka-ainetta mukaan riitä. Suomessa hakataan noin 60% siitä puumäärästä, mitä meillä kasvaa. Kyllä meillä raaka-ainetta riittää. Meillä alkaa pikkuhiljaa aika loppumaan. Annetaan vielä puheenvuorot Päiville ja Maurille. Ja kerrotaan sen verran, että tuo kirjahan päättyy kappaleeseen lopuksi, joka on taustaa ja tosiasioita. Ja se on aika kovaa tekstiä näiden tehtaiden vaiheista, lakkauttamisista ja työntekijämäärien vähenemisistä. Mutta sinä haluat, Päivi, lukea jonkun otteen tuosta. Okei. Ihan muutama fakta. Vuodesta 2006 lähtien vuoden 2013 alkuun Suomessa on lakkautettu 5 paperitehdasta, 5 sellutehdasta ja peräti 12 jalostustehdasta. Kokonaisten tehtaiden lisäksi on lopetettu 16 yksittäistä konelinjaa ja työpaikat ovat pudonneet noin puolella. Ja tämän kirjan viimeisen lauseen haluan jättää teille mieleen. Suomessa ei ole investoitu yhteenkään uuteen paperikoneeseen 15 vuoteen. Näin pitkää väliä koneiden rakentamisessa ei ole ollut 1850-luvun jälkeen. Kiitän Joukkoa ja Päiviä. Ja Maurilta tekisi mieli kysyä, kun sinä olet pohjoisen miehi, että mitä sinä nyt ajattelet tästä etelän mediasta? No tämähän on yhtä mellakkata, mutta mie voi sanoa Jouko sulle ja Päiviä, kaikille muillekin paperimiehille, että mie ja kaikki muukin lappilaiset, me käytetään painettua, printattua mediaa. Me ei mikään hipasunäytölle mennä, mutta mulla oli kamalaa lukemista tuossa junassa, kun tuli. Metasta ja lehti, näette, että siinä on susi. Ja sitten apulehti, jossa oli panurajalla. Voi helekutti, kummatkin kun tulee meille päin, niin silloin tulee lähtö. Susi ei pure poroja, eikä panu hauku Katri Helenaa. Se on fakta. Ja tuolla muuten näin tämän Valruusin Nallekin, missähän se pyörii tällä. Niin minä kysyn siltä, että missä se on teidän sijoittajien moraali? Tiedätkö mitä se sanoo? Se sanoi, että se on vaimon nimissä. Ja paperimiehet kirjaa löytyy tuosta ihan takaosasta tuolla naishenkilö pitää sitä kädessä, eli Pro Bono-kustannuksen kautta, ja Päivi varmaan antaa siihen nimmaritkin. Kiitoksia. Kiitos.